Homma toimi tosiaan, ei ollut mitään komplikaatioita missään vaiheessa mitenkään. Nyt ollaan tällä hetkellä täällä Palovartijantie 1-7 Helsingissä. Tähän taloyhtiöön on tehty iso saneeraus ja yksi osa siitä oli ovien vaihto ja lukituksien päivitys. Tänne vaihdettiin iLOGin lukijat oviin, jolloin myös pystyy hyödyntämään koodia sekä avainaukaisua tähän oveen. Jos asukas varaa saunavuoroja, myös saunavuoron kulkuoikeudet haetaan näistä lukioista. Projektihan sujuu meidän ja Lukko-Luketin välillä aika hyvästi, että ei ollut mitään ongelmia, että saatiin ovien vaihdossa suoraan lukot uusiin oviin, niin oli tosi hyvä. Ja jälkikorjaukset mitä oli, niin nekinhän meni ihan välittömästi, ettei ollut mitään odotusaikaa. Että ihmiset pääsivät käyttämään kotioveansa ihan välittömästi hyvin sujuvasti. Että ei. Vaikka jotkut tuli niitä kyselyjä, että no miten sitten kun entiset lukot menee entisten ovien mukana ja uusissa ei ole mitään sitten, että miten. Mutta sehän pelasi kyllä ihan muutaman tunnin viiveellä ja ihmiset oli töissä silloin tietenkin. Ja sitten siinä on tietenkin tämä kaikki etäpäivitykset ja muut, mitä saadaan nyt hoidettua. Ei ole niin hankalaa avainten kanssa toimiminen ja sitten myöskään jos avaimia hukkuu tai muuta, niin pystyy sähköisesti päivittelemään. Jos joku tulee kysymään, niin täältä saa suositukset ehdottomasti.